Suomen Yleisradio TV-ohjelma 1, Göteborg jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut. Suomi asettuu valkoisessa paidassa, sinisissä housuissa pelaamaan nyt sijoista 5-8 USA:n joukkueen kanssa. Nämä kaksi maata ovat tasapisteissä, kummallakin 4 pistettä. Joukkue nöyrytti meitä sitten 5-0 tappiolla. Tähän kamppailuun lähdettäessä pienistä takaiskuistakin on teille kerrottava. Seppo Suoraniemi loukkasi vasemmasta kädestään keskisormen niin pahasti, että hän ei ole mukana kamppailussa ollenkaan. Ensimmäisen vaihdon Ilkka pelasi hyvin. Silver Kota. Viime kausi Jokereissa, olympiamitalisti hänkin. Kaikilla ketjuilla Suomi on toteuttanut laitahyökkäjien voimakasta karvausta. USA yrittää näiden laitahyökkäjien voimalla karvausta meidän puolustajiimme nähden. Wisconsinin yliopiston valmentaja on Bob Johnson. Yleisöä täällä on linjamiehinä Dick Wallström ja Jan Viking, Ruotsi. Amerikkalaisista aloitukseen Mark Johnson, suomalaisista Koskinen, ken ylitti punaviivan ennen kiekkoa. Hannu Lassila on jälleen kerran Leinonen. Ja nyt tulee paikka Nummeliinille. Hänen olisi pitänyt laukaista. Syöttää kuitenkin sinne maaliau kovaa ja matalasti. Jalonen. Arbeliuksen hyvä esityö tuohon hyökkäykseen. Ja näin oman maalivahdin kautta Verkota rauhoittaa joukkueensa pelin. 10.26 pelattu, ottelun ensimmäistä erää, maalit 0-0. Ratkeaa mitä ilmeisimmin se, mikä joukkue sijoittuu viidenneksi, Ilkka Sinisalo. Ilkka Sinisalo. Näin voi pelin aikana joskus käydä, että luistin raapaisee johonkin vastustajan luistimeen ja silloin joudutaan puhtaasti terottamaan luistin uusi. Litma, ruotsalainen, suoraan päin puolustaja, nyt poljen ruotsalainen, muuten käy hassusti. Lassila oli tuossa kuitenkin se viimeinen lukko, joka pelasti yhden kerran, mutta pelastaako toisen kerran? Kyllä pelastaa. Lassilan hieno torjunta ainoastaan selvitti. Bob Sutter, joka siinä äsken jäi Ahokaisen kanssa kilvoitellessaan, toiseksi antaa nyt mahdollisuuden Jukka Porvarille. Siinä olisi Porvarilla ollut mahdollisuus ratkaista ottelu ehkä jo tässä toisen erän alkajaisiksi, mutta näin ei tapahtunut. Hänellä olisi ollut aikaa tuossa kyllä tehdä vaikka minkälaiset temput. Kun Porvari ylitti siniviiva, niin häneltä hetkeksi kiekko karkasi. Kuvasta se näkyy kyllä selvästi ja siinä hän joutui vähän liian lähelle maalia. Ja USA maalivahdin hieno V-torjunta, mitä hän käytti siinä, pelasti maalin. Ratkaisevasti siitä, kuinka paljon näitä rangaistuksia tulee joukkueelle yhden ottelun aikana. Ja hyvin tärkeää on, kuinka alussa ne tulevat. Määrällisesti ne väsyttävät hyvin, hyvin paljon, varsinkin kolmannessa erässä. Mään ei kuitenkaan onnistunut. Bob Sutter. Nyt todella taisteltiin oikein jopa heittäytymisen kerran. Ja Nummelin siinä aivan oikein. Tämän pakkopelin katkaistakseen ottaa kiekon vartaloonsa ja pitää sen siinä, sillä siitä saadaan erittäin tärkeä katko aikaan. Timpalla on kyllä sellainen leijonan luonne, että hän todennäköisesti olisi menestynyt myöskin rahakaukaloissa. On kuitenkin katsonut rangaistusta, 56 sekuntia jäljellä. Kari Jalonen antaa Mikko Leinoselle maalin eteen. Maffette haparoijan, Nummeliinilla vielä paikka. Tutinaa, säpinää, sihinää. Ja USAhan on tuossa tuollaisessa ruuhkatilanteessa parhaimmillaan. Jaloselta ovela vippi, jonka
USA katkaisee ja Miller. Ja tekee, hän ei erehdy. Pama maali. 3-2 USA johtaa Kari Jalosen virheestä. Saivat ylivoimatilanteen ensin 2-1 ja sitten Bobby Miller Colorado. Rockies pelaaja pääsi karkuun. Nykyisin hänet siirrettiin tämän kauden jälkeen sitten jo Boston Bruinsiin. Aikaisemminkin MM-kisoissa esiintynyt, ei erehdy ja USA johtaa 3-2. Ja syttyäkseen saatiin sitten tuo ylivoimatilanne, joka pelattiinkin varsin mallikkaasti siihen saakka, kunnes tuo Jalosen virhe tuli. Nyt jälleen on osoitettava sitten tuota henkistä voimakkuutta ja noustava yhden maalin tappioasemista voittoon. Tässä menee linjatuomari yli laidan, joka on kuitenkin tässä jääkin jo keskialueella ja roikuttava siinä aina maalitolpille saakka, jotta estetään tuo ylivoimatilanne. Jos annat vähänkin tässä löysää, niin varsinkin USA-Kanada joukkueet tekevät kyllä näitä maaleja. Jukka Porvari. Tamminen ja Koivulahti. Mikko Leinonen. Arbelius siinä hänen takanaan. Ja sitten siellä on Kiimalainen. 2 viivaa. Kiimalaisen tasoitusmaalin jälkeen ei toisessa erässä lisää maaleja syntynyt. Te olette mukana suorassa lähetyksessä Göteborgista MM-ottelusta USA-Suomi. On mielenkiintoista nähdä tilanne kutkuttava 3-3. Moskovassa 79 ja sitten sitä edeltä näissä Prahan MM-kisoissa. Sitten Verkotan ja Pavelicin ja Lehtonen kääntää Sinisalolle. Sinisalo näki hyvin, miten pienestä kulmasta nousee Arbelius paikalle, antaa hänelle tarkan syötön ja Suomi johtaa 4-3, kolmatta erää pelattu 5-59. Tämä ketju, joka on näissä koossa nyt pitkästä aikaa ensimmäistä kertaa, löysi tässä itsensä eli yhtenäisyytensä. Siinä pelataan todella hienosti Pertti Lehtosen avustamana kiekko maaliin. Lehtonen käänsi oivallisesti ensin Sinisalolle ja Sinisalo katsoo tilanteen erittäin tarkasti, näkee kuinka Arbelius tulee vauhdilla. Norwich. Nummeliin vastaan Broughton. Lassila tuli hienosti vastaan. Ja sinne olisi pitänyt kyllä suomalaispuolustajien aikaisemminkin ehtiä mukaan, sillä Lassilahan aivan selvästi sulki kiekon hanskaansa. Broughton meni siihen kuitenkin ronkkimaan, mikä sinällään on sääntöjen vastainen teko. Nopeasti oivallettu Hannu Lassilalta tuo tilanne, kun hän tulee sieltä vastaan. Ja näin hän vangitsee kiekon sinne suojuksiinsa. Tämä on USA:lle tyypillistä. Nummeliin vastaan Oumola. USA on myöskin ottanut tuoretta peliä pelaaja-ainesta jäälle. Numero 21, Craig Oumola, on Vermontin yliopiston pelureita ja hän ei pelannut kahdessa ensimmäisessä erässä, mutta tuli jäälle nyt tähän kolmanteen erään. Kiimalainen on pelannut tänään loisteliaan kamppailun. Hänhän on tehnyt ottelussa 2 maalia. Sitten Leinosen harhautus onnistuu
mutta jää puolitiehen ja näin tulee USA. Ja siinä sitten kaatuu toinen Litma ja näin USA pelaa nyt kuudella yhtä vastaan ja sitä tilannetta he eivät jätä käyttämättä. USA on siirtynyt 5-4 johtoon Alset maalin tekijänä. Siinä kävi Litmalle selvästi tuollainen tasapainovirhe siniviivassa ja hän menetti tasapainonsa ja USA pääsi kiertämään hänen. Kyllä, ja USA:n maalintekijänä on myöskin tähän kolmanteen ratkaisevaan erään tullut Steve Up. 7:13 otteluaikaa jäljellä. USA voiton syrjässä kiinni. Suomella kuitenkin vielä aikaa maalintekoon. Jalonen, Sinisalo. Erässä. Erittäin hyvä peli, joten luistelua riitti koko ajan.